Yksi mun ehdottomista lempiohjelmista lapsena oli Histamiini kaikissa muodoissaan. Se oli sellainen mielenkiintoinen hahmo. Mä olin ensinnäkin tosi tällainen heppatyttö, eli rakastin heppoja ja poneja yli kaiken. Ja se oli oikeastaan siihen aikaan myöskin ainoa hevoshahmo, mitä näkyy missään muodossa TV:ssä. Et mullahan oli tapana soitella kaikille TV-kanaville sinne vastaan ja jättää toiveita hevosohjelmista, että voisiko tulla vähän enemmän hevosohjelmia. Ja nythän niitä tulee sitten ihan tosi paljon. Eli tavallaan palaute on tuottanut hedelmää pitkän ajan kuluessa. Mutta Histamiini oli niin sulonen ja se oli niin mahtavan näköinen. Se on semmoinen pyöreä ja kuitenkin niin kuin pehmeän näköinen ja täplikäs luonnollisesti. Ja sitten se oli niin hassun mallinen. Mä muistan, kun mä koitin piirtää sitä tosi paljon, koska mä piirsin hirveästi hevosia pienenä. Ja sitä oli tosi haastava piirtää, koska aina kun se liikkuu, niin sillähän ne jalat heiluu ja ne ei ollut aina kiinni maassa tai missä tahansa. Et se oli tosi haastava. Mä oon katsonut tätä Histamiinia aika pienenä. Tämä on varmaan ollut jotain 80-luvun alkua, eli mä oon ollut sitten varmaan jotain 3 ja 6 väliltä veikkaisin. Ja aina kun sitä on tullut, niin sitä on katsottu. Se on liittynyt oleellisesti myöskin joulukalenteriin, eli joulun odotukseen, ja silloin on istuttu nenä kiinni ruudussa ja odotettu Histamiinia ihan hullun lailla. Ja Histamiinillahan oli tämä hyvä oma tunnuslausensa, että se aina huuteli sitä klip klop, hevonen on pop. Se on ehkä yksi ensimmäisestä tunnuslauseista, mitä mä koko maailmasta muistan. Niin mun mielestä Histamiini on niin huvittavan näköinen hahmona, että mä en rehellisesti edes ihan hirveästi muista, mitä kaikkea hän teki ja sanoi ja näin, mutta se oli niin huvittavan näköinen onnistunut hahmo. Siis kaikki ne mopin näköisine harjoineen ja muine, että se on edelleen semmoinen pieni mysteeri, että miten sen saisi joskus sitten luonnosteltua paperille, että se näyttäisi just siltä, kun sen pitää ja liitää puoliksi ilmassa, kun se kävelee.